Oikein mukavaa viikonvaihdetta täältä Lahdesta ja tervetuloa Tanssin Suomen mestaruuskisojen finaalien pariin. Kisat järjestetään tuolla alhaalla sijaitsevassa Lahden urheilu- ja messukeskuksessa. Ja lajina täällä on tänään Performing Arts, eli esitys voi koostua showtanssista, jatstanssista tai nykytanssista. Kilpailusarjoja täällä on useita, sooloista muodostelmin, eli luvassa on varmasti hienoja ja näyttäviä numeroita. Mutta mistä tämä tanssinlaji on oikein lähtenyt Suomessa? Otetaan siitä vähän selvää. Kaikki oikeastaan lähti siitä, että vuonna 1983 mä osallistuin diskotanssin ja myöskin freestyle-tanssin Suomen mestaruuskisoihin ja pääsin sieltä sitten palkintomatkalle Italiaan ja Lontooseen ja täällä Italian kilpailussa sitten näin tämän kilpailun nimeltä, se oli silloin Dance Show-kilpailu. Ja sanoin silloin Jarille siellä, joka oli mun Samulinen Jari, joka oli minun hostina siellä, että mä oon ihan väärässä sarjassa, että mä en oo tämmönen diskotanssija omasta mielestäni, että saanko ensi vuonna osallistua ystäväni kanssa siihen toiseen sarjaan. Ja no me oltiin sitten Kuosmasen Kirsin, nykyisen Heinosen kanssa, niin valmistelleet jo aikaisemmin, että me oltiin osallistuttu kykykilpailuun ja tehty tämmösiä niin kuin tämän tyyppisiä showtanssinumeroita. Ja no oikeastaan se siis laji tuli Suomeen sillä, että seuraavana vuonna, kun me voitettiin se M-pronssi Tiina Turnerin Steel Glove-biisillä, joka on musiikkina semmoinen, että sit ei voi edes tanssia, niin joka tapauksessa tällä tuli ensimmäinen showtanssi M-mitali Suomeen. Ja totta kai lehdistö, media kiinnostui siitä ja sit meitä vietiin. Ja siitä se niinku alun perin niinku lähti oikeastaan. Viikonvaihteen SM-kisoja on valmisteltu jo pitkään täällä Lahdessa, jossa edellisen kerran pidettiin Suomen mestaruuskisat showtanssista vuonna 1991. Kaupungissa toimii myös Suomen ensimmäinen showtanssikoulu, Hot Club, joka samalla viettää 25-vuotisjuhlaansa. Ystävänpäivänä 1988 Hot Club-liikuntakoulu aukaisi siis virallisesti ovensa ja silloin showtanssitunnit tässä maassa alkoi. Siitä on nyt 25 vuotta ja aika paljon on nähty erilaisia tanssinumeroita, erilaisia kilpailuja ja erinäköisiä showta tietenkin tässä maassa myöskin. Ja nämä on nyt siis toiset Suomen mestaruuskilpailut, mitä Hot Club täällä järjestää. Ensimmäiset järjestettiin vuonna 1991 ja ne oli vähän erityyppiset ja erilaiset, koska lajikirjo on kasvanut kovasti ja harrastajamäärä on kasvanut kovasti. Ja nyt sitten kun kolmannen kerran multa kysyttiin, että jos Hot Club ottaisi nyt ja järjestäisi ne uudestaan, niin nyt mä sitten lupasin, kun toi suurhalli, upea, ihana, uusi suurhalli valmistui vihdoin, niin saatiin sellaiset suorituspaikat, että niitä voi ylpeänä esittää. Näitä kisoja on nyt järjestetty vuoden ajan ja nyt me olemme valmiit ottamaan tanssijat vastaan. Tuomareilla on haastava tehtävä edessään, kun he arvioivat esitykset paremmuusjärjestykseen. Käydään katsomassa, miten pisteytys oikein tapahtuu. FDO kilpailus käytetään tämmöistä kansainvälistä systeemiä, joka tulee tuolta International Dance Organizationista. Periaatteessa on hyvä muistaa, että kysymys on arvostelulajista, eli totta kai jokaisen tuomarin henkilökohtainen maku on kuitenkin yksi tärkeä asia. Mutta jotta se olisi kuitenkin mahdollisimman objektiivista ja tuomarin teoskentely olisi helpompaa, niin me jaetaan pisteytys kolmeen pääalueeseen. Eli ensin annetaan pistettä tekniikasta, eli mikä se tanssitekninen osaaminen on, voima, kimmoisuus, notkeus, sillä on monta erilaista ulottuvuutta. Sitten kompositio, joka on oikeastaan enemmän se koreografia, miten sitä lavaa käytetään, minkälainen se tarina ja ajatus siinä koko jutussa on. Ja sitten kolmas ulottuvuus on ilmiasu, joka on paljon muutakin kuin vaatteet ja meikit. Et siihen kuuluu sitten myöskin se ilmaisu ja se, että miten hyvin se teos sopii esittäjälleen. Varsinkin nuorten esiintyjien kohdalla tämä on kauhean tärkeä asia. Ja nämä kaikki kolme asiaa sitten lasketaan pisteitä ihan numeroita yhteen. Maksimipistemäärä on 30 ja sitten mitä lähemmäs 30 pääsee, sen paremmin menee. Ja nyt itse kilpailusuoritusten pariin. Production on teatraalinen esitys, jossa on jokin tarina, teema tai konsepti. Tarkoituksena on viihdyttää katsojia ja esityksessä voi käyttää ja yhdistellä erilaisia tanssinlajeja. Tämä on ainut sarja, missä ei ole ikärajaa ja tanssijoita tulee olla vähintään 25. Esityksen kesto voi olla 4-8 minuuttia. Ja nyt katsotaan voittajaesitys. Tervetuloa myös minun puolestani seuraamaan näitä huikeita tanssiesityksiä. Ensimmäisenä pääsemme seuraamaan Kultaryntäystä Rasmatas-ryhmän esittämänä. Ryhmä tulee Tampereelta ja ryhmässä on lukuisia monenikäisiä esiintyjiä ja tämä esitys sisältää myös eri tanssityylejä.
Tässä vaihdetaan hieman tunnelmasta toiseen ja siirrytään hieman street-tanssiosastoon välillä. Kuten huomaatte, niin kun tanssijoita saa olla se yli 25, niin meinaa jo lava käydä hieman ahtaaksi, mutta onneksi se ei menua haittaa. If you ever riff with people wanna buzz, break out before you get bum rushed at the Wild Wild West. Woo! The Wild Wild West. The Wild Wild West. Can't stop the bum rush. The Wild Wild West. Roll through the party in the county jail. 3 miles I ain't there began to wait. Jump and knock, jump again and swing. Show the hurt the night dead jab I see you. Ja nostetaan hieman tempoa ja lähdetään tällaiseen diskovaikutteiseen tanssiin sitten. Tällainen iso ryhmä tuo valtavasti voimaa, energiaa ja energiaa lavalta yleisöön ja saa yleisön mukaan. Voitte vain kuvitella, mitä se vaatii, että saa tämän kokoisen ryhmän harjoitettua näin hienoksi esitykseksi. Yhdessä tekemisen riemua ja on hienoa, että päästään näyttämään niitä taitoja, joita on yhdessä siellä tanssisaleilla harjoitettu. Näistä jää tanssijoille elinikäiset muistot, kun pääsee tällaiseen upean suureen halliin esiintymään. Time grabs you by the rest, directs you where to go.
So make the best of this task and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. Tunnelma vaihtuu toiseen tässä hieman nykytanssimaisessa osiossa. Ja nyt olisin halunnut olla sivustalla seuraamassa sitä kuhinaa, mikä siellä on käynyt, kun nämä puvut on viimeisenä vielä laitettu, vaihdettu kaikille esiintyjille päälle. Hieno ja hauska esitys Rasma Tasilta Tampereelta. Kiitos Rasma Tas ja raikuvat aplodit tällekin valtavalle joukolle. Onneksi olkoon, te voititte production-sarjat. Mimmonen fiilis teillä on nyt? Erittäin hyvä. Erittäin hyvä fiilis. Ansaittu fiilis. Kyllä. No, jännittikö tuossa kovasti, ennen kuin menitte esiintymään finaaliin? No jännitti ihan sairaasti. Hurjasti jännitti, mutta ihan älyttävästi, niinpä. Teillä oli oikein tosi nopea semmoinen vaatteiden vaihto siinä. Miten? Kellä ei jäänyt vetskarijumi ja kaikki meni hyvin vai? No, kaikki meni oletettua paremmin, ilman mitään ongelmia. Vähän jännitettiin, niin. Mutta kyllä se sitten onneksi onnistui sieltä kaikilta. Seuraavaksi onkin vuorossa pienryhmät, josta katsotaan ensin junioreiden voittajaesitys. Junioreiden voittajaryhmän on Step Up School Juniors ja esityksellä Hefaestus. Esityksessä nuorta taitoa, tekniikkaa ja ilmaisua yhdistettynä hienoon koreografiaan. Esityksessä käytetty vaikuttavasti erilaisia showtanssille tyypillisiä tekijöitä, kuten nostoja, kuvioiden vaihtumisia ja niin, että esitys on kokonainen niin, että puvut, ilmiasu, tekniikka ja musiikki tukevat toisiaan. Nuorten kaunotarten huikeaa taitoa, niin helposti unohtuu, että esiintyjät tässä sarjassa ovat tosiaan alle 15-vuotiaita. Hienoa intensiteettiä
vahvalta ryhmältä. Upea esitys. Onneksi olkoon. Mikä fiilis teillä on nyt? Ihan mieletön, siis ihan uskomatonta. Ihan. Mitalit kaulassa ja miten se esitys meni? Polvi on paketissa nyt. Ihan hyvin meni joo. Ihan vaan. Joo, kyllä mä oon ihan sika onnellinen. Nämä oli mun ekat kisat ja sit... Mä varmaan huomenna herään silleen, oho, me voitettiin. Mä tajuu ite. Ja siirrytään suoraan junioreiden sarjasta sitten aikuisten pienryhmäsarjaan, jonka voittaja on Korpikomppania-niminen ryhmä Oulusta. Ja esityksen nimi on Korpi. Maan korvessa kulkevi lapsosen tie, hän ihana enkeli kotiin. Liukaskin lie, oi pianhan lapsonen langeta pois, jos käsi ei enkelin kädessä ois, jos käsi ei enkelin kädessä. Tässä esityksessä ihana, vahva, kypsä, tunteisiin vetoava tunnelma. Kulkevi lapsosen tie, häntä ihana enkeli kotiin vie. Oi laps, et hän milloinkaan ottaakaan vois, sä kättäsi enkelin kädestä. Pois, sä kättäsi enkelin kädestä pois. Herkkää, suvereenia tulkintaa ammattimaisilta esiintyjiltä. Seuraavaksi siirrytään soolo-osuuteen, jossa on erikseen tyttöjen, poikien, naisten ja miesten sarja. Katsotaan ensin tyttöjen ja poikien voittajaesitykset. Sitten saadaan nähdä huikeaa lahjakkuutta Turusta, kun Liisa Piili tulee esittämään hänen voittosoolonsa sarjassa Juniorityttöt. Liisan tanssissa yhdistyy pakottomasti taito ja tunne luoden näin
hienon kokonaisuuden lavalle yleisön katsottavaksi. Lahjakas, upea tanssien alku. Kiitos, Liisa. Tuore Suomen mestari. Mitkä on fiiliksi? Huikeet. En mä saa sanoa paremmin. Kuinka kauan sä oot treenannut tota sun numeroa? Joku joulusta asti ehkä. Ja siirrytään tyttöjen sarjasta poikien sarjan voittajaan, joka on Alex Komulainen Espoosta. Alex on nuoresta iästään huolimatta jo kokenut kilpakonkari. Ja viimeisimpinä voittona hänellä muun muassa ryhmänsä kanssa pakkotanssia kilpailun voitto. Useita eri lajeja, niin showta kuin striittilajejakin, ja se hänen liikkeessään tuleekin hienosti esille. Hieno lupaus Suomen tanssikentälle. Ja mennään kuuntelemaan, mitä mietteitä voittajalla oli tästä suorituksesta. Kiitos, Alex. Thank you. 2013 Suomen mestari. Mitkä fiilikset? Tosi hyvät. Miten esitys sulla meni sitten? No mä luulin, että se meni, tai mä en tiedä, että se meni hyvin. Tai mun mielestä se meni vähän huonosti, mut kai ne tykkäs. Se meni just varmaan niin kuin pitikin, kun tuli mitali. Niin. Aiotko sä jotenkin juhlistaa tätä? No en mä tiedä, me mennään nyt kotiin. Milloin sä oot aloittanut tanssimisen? Vuonna 2001. Ja mikä sai sut tanssin pariin? No mun äidillä on oma tanssikoulu, niin sit se tuli siitä. Harrastatko jotain muutakin vielä? En. Tanssi on niin kivaa. Joo. SM-viikonvaihteen onnistuminen vaatii myös tärkeän työpanoksen mittavalta vapaaehtoistyöntekijöiden joukolta. He huolehtivat tanssijoista ja siitä, että järjestelyt sujuvat moitteettomasti. No täällä kisoissa tulee olemaan aika pitkiä päiviä, että kellon ympäri ehkäpä vietetään tällä aikaa, mutta hyvä niin, kiva. Vastaan lähinnä esiintyjien lavalle meno järjestyksestä ja siitä, että he menee oikeaan aikaan,
poistuu oikeaan suuntaan. Ja tietysti tarvittaessa ihan kaikkea, mitä tästä tulee vastaan, niin olen avoimin mielin mukana. Jyväskylästä saapuu seuraava miesten soolosarjan voittaja Samuli Emeri. Hänen esityksensään on nimeltään Transsi. Samuli osaa hienosti käyttää kokonaisvaltaisesti kehoa, vaikka vielä hieman pieniä tanssiteknisiä puutteita sieltä löytyykin. Tässä hienoa esimerkkiä juuri tästä upeasta vartalon kokonaisvaltaisesta työskentelystä. Hieno, voimakas, vahva teos. Samuli Jyväskylästä, voitto kotiin, Suomen mestaruus kultasoolosta. Mikä fiiliksi? Joo, en olisi kyllä odottanut tätä ja tuli aika puskista, mutta ihan todella mahtavalta tuntuu kyllä, varsinkin kun eka kerta täällä kisoissa, niin joo, en osaa kuvailla. Sulla on iso kannattajajoukko tuolla mukana. On. Joo, ne on mun Jyväskylästä tanssikoululta, Comedy Dance Academylta ja Jyväskylän tanssiopistolta mun läheisimmät ystävät. Kuka sun koreografian on tehnyt? Mä itse tein sen tässä muutama viikko sitten, sain tehtyä ja joo. Ja voitto tuli sillä! Miten sä oot lähtenyt tanssin pariin? Mun sisko harrasti ensin tanssia, sit se puhui mulle aina kaiket päivät siitä, miten kivaa se on. Ja sitten mä menin koittaa ja sit se olikin mun juttu ja nyt on 9 vuotta harrastanut. Seuraavaksi nähdään Rovaniemen tähti Suomen tanssitaivaalle, kun naisten soolovoittaja Jasmin Geselle esittää hänen oman teoksensa Toxic. Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait. I need a hit, baby, give me it. You're dangerous, I'm loving it. Too high, can't come down. Losing my head, spinning. Tässä esimerkki siitä, että kun on niitä harjoitustunteja tarpeeksi takana, niin saa kaiken näyttämään erittäin helpolta. En kuitenkaan suosittele kokeilemaan näitä liikkeitä kylmiltään kotona olohuoneessa. I'm addicted to you, don't you know that you're toxic? And I love what you do, don't you know that you're toxic?
Naisten soolo on useasti kilpailuiden kovatasoisin sarja, niin tänäkin vuonna. Ja tässä sen sarjan kovatasoinen voittaja. Jasmin Rovaniemeltä, Suomen mestaruus, soolo, kultamitali. Onneksi olkoon! Kiitos! Kerro, mitkä fiilikset ja miten esitys meni? Siis esitys meni tosi hyvin ja mulla on ihan siis mielettömät fiilikset. Tää on niinku semmonen unelma ollut ja nyt mie sen saavutin. Sä oot tehnyt ite koreografian. Kerro, mistä sä sait idean? No se lähti niinku siitä biisistä. Sehän kertoo siis tämmöstä myrkyllisestä naisesta, niin sitten se oli niinku minä. Se näytti tosi upealta. Kauan sä oot treenannut tätä? No tätä on nyt muutaman kuukauden. Meillä oli karsinnat tossa huhtikuussa Vaasassa ja sitten sitä kautta pääsin sitten tänne Suomen mestaruuskilpailuihin. Koreografiat ovat tärkeä osa kilpailuesitystä. Mutta miten koreografiat oikein syntyvät? Siitä seuraavassa. Mä lähden luomaan kilpailukoreografiaa yleensä joko, että mulle syntyy joku idea, minkä pohjalle mä rupean sitä tekemään. Tai sitten, että jos mä löydän jonkun musiikin, mistä mä saan sitten jonkun tosi hyvän idiksen ja sitten sen pohjalta. Minkä kokoinen ryhmä mulla on, mikä on joukkueen taso, se on ihan se lähtökohta. Hyvässä koreografiassa mun mielestä tärkeintä on se, että se ensinnäkin miellyttää silmää. Ja se, että siitä tulee joko hyvälle tuulelle tai sitten, että se saa sun tunteet esille. Ja visuaalisuus, totta kai, kaikki komponentit. Niin musiikki, vaatetus kuin sitten miltä se kokonaisuudessaan näyttää. Sitten sarjaan, josta suomalaisten menestys maailmalla alkoi. Kyseessä on Duot, josta ensimmäinen MM-mitali tuli vuonna 1985 Maire Alhon ja Kirsi Kuosmasen esityksellä. Tähän päivään mennessä tästä sarjasta mitaleja on kertynyt 14, joista kultaisia 4. Ja nyt katsotaan tämän vuoden duojen voittajat. Ja tässä ensimmäisenä Turun hurjat tanssitaitajat Saima Kokkonen sekä jo soolossa nähty Liisa Piili. Esitys vaatii paljon taitoa ja voimaa. Esitys sisältää vaikeita liikkeitä sekä hienoja tunnelmavaihdoksia. Vahva hieno lopetus vielä tälle upealle esitykselle. Onneksi olkoon, voitto tuli kotiin. Miltä tuntuu? Ihan mahtavaa, en mä voi käsittää. Tosi hyvä. No, miten te olette oikein mennyt tanssin pariin? No, ykkösel vaan meni iltapäiväkerhoon, niin sitten alkoi siitä harrastaa. Niin ykkösel äiti vaan tuli, että se on löytänyt semmosen iltapäiväkerhon, missä voi tanssia, missä me mentiin kokeilemaan sinne. No kyllä se kannatte, eiks jee? Joo, todella. Seuraavan esityksen myötä tulet näkemään naapurin rouvan Fifiä ulkoiluttamassa aivan toisin silmin. Duo-aikuiset Lotta Kyllönen ja Sara-Sofia Sarkkinen viihdyttävällä esityksellään Who's the Boss?
näillä naisilla on tyrmäävän taidon lisäksi myös esiintyminen hienosti hallussa. Kertakaikkisen viihdyttävä ja hauska esitys. Kiitoksia! Onneksi olkoon duo aikuiset ja Suomen mestaruus. Aivan millaiset mahtavaa. Fiilikset? Aivan uskomaton tunnelma kyllä. Ei voi muuta sanoa. Ei voi uskoa. Laskin vaan, että montako piste tuli ja mitä ne oli. Ja 1, 2, 3, 4, 1 ja se vaan selvisi sitten niin kuin siltä istumalta. Ei. Ja sitten vaan tuntuu, että riemu repii jää tälleen kevyesti sanottuna. En mä tiedä mitä mä sanoin. Mä jatkaan sitten. Dokit on häpeä. Noin. Mut kertokaa mulle nyt teidän koirajutusta, koska se on aivan mahtava. No siis, rakkaalla poikaystävällinen on koira. Ja yhdessä kun olemme koiralenkillä, niin hän on inspiroinut minua koiran kanssa, kun se aina menee näin, miten sattuu. Niin mä ajattelin, että tästä voisi tehdä tanssin. Ja Lotalla on oma koira. Niin minulla on myös koira. Ja niin. Sitten me ajattelin, että tehdäänpä tämmöistä sitten niin. Duo. Et siinä olisi hyvä idea. Kuitenkin hyvä idea on. Niin. Tosi hyvä olla, kun tehdään esimerkiksi duoa. Performing arts on kuitenkin semmoinen kertova tanssi. Tai varsinkin showtanssi, mikä kuuluu performing arts-lajiin. Niin on semmoinen aika tarinallinen, semmoinen kerronnallinen. Niin se oli hyvä tarina. Noin. Seuraavaa sarjaa kilpailijat itse kutsuvat kuninkuuslajiksi. Tarvitaan hyvä idea, musiikki, koreografia sekä ahkeraa treenaamista. Lisäksi 8-24 tanssijaa, puvustus ja kokonaisuus haltuun. Tätä kaikkea on muodostelma. Juniori muodostelmien voittajaryhmä Step Up School SKO 2 esityksellä Tina Sotilaat. Tässä tanssijat tekevät erittäin tarkkaa työtä teoksessa, jossa liikkeet, idea, ilmiasu, musiikki ja kaikki tällainen tukevat toisiaan niin, että esityksestä tulee kokonainen. Tässä pieni soolo hetki vielä tähän ryhmänumeroon.
Hieno esitys nuorilta taitureilta. Kiitos, Tina Sotilaat, Tin Soldiers. Muodostelma juniorit, Suomen mestaruus. Mitä nyt tuntuu? Ihan mieletöntä. Siis ihan mieletöntä. Meillä oli niin hyvä ryhmähenki ja meillä on niin hyvä koreografia. Ja, siis tää on niin ansaittua oikeesti. Ollaan me vaan. No mitä sitä ajatte tehdä tämän jälkeen? Juhlia ja mennä kotiin nukkumaan. Näissä kisoissa on nähty mielikuvituksellisia ja näyttäviä asuja, joilla tuetaan esityksen teemaa tai tarinaa. Esiintymisasut rakennetaan usein käsityönä ja kankaita haetaan jopa ulkomailta asti. Tässä pieni kurkistus esiintymisasujen maailmaan. Puvustuksen osuus show-tanssissa tai tanssissa yleensäkin on erittäin tärkeä. Eli jos on esiintyvä taiteilija tai ryhmä näin, niin ehdottomasti täytyy olla tietynlainen puvustus, koska siitä tulee se tietynlainen tunnelma siihen esitykseen ja sen pitää sopia siihen tanssiin myös. Kokonaisuutena ehkä noin 1/4 on puvustus, 1/4 on koreografia, 1/4 on liike ja sitten se 1/4 on valot. Asut suunnittelee yleensä koreografi sekä ompelija yhteistyössä ja joskus tilataan myös ulkopuoliselta suunnittelijalta. Erikoismateriaalit on tärkeässä osassa tanssivaatetuksessa, koska niiden pitää tietysti joustaa, että pystyy liikkumaan hyvin. Sitten niiden pitää olla kestäviä sekä niiden pitää sitten olla mukavia päälläkin, ettei jostain hierrä ja kierrä. Koristelu on tietysti yksi osa näitä vaatteita ja siihen menee aikaa, koska kaikki on tehty käsityönä. Eli jokainen helmi, paljetti ja muut niin on yksitellen laitetaan ja liimataan. Ja Suomesta on vähän vaikea saada aina koristuksia välillä, mutta ulkomailta käydään sitten hakemassa roppakaupalla. Siirrytään seuraamaan, minkälainen meininki on paimiolaisessa kirjastossa, kun Show Mamas-ryhmä tulee esittämään Aikuiset 2 -muodostelmasarjan voittoesityksensä. Tässä Aikuiset 2 -sarjassahan alaikäraja on 31 vuotta. Nuoremmat älkööt vaivautu. Tässä on käytetty hauskasti apuna myös rekvisiittaa.
jonka käyttö on kaikissa lajeissa täysin sallittua. Sekin väittää, että kirjastossa on tylsää, menkö painioon. Tämä esitys meni tosi hienosti. Mimmoiset fiilikset teillä on nyt? No siis, tää oli niin nappiveto oikeesti. Voi vitsi, Paimio, tanssi! Mitali on varma, mutta sijoitus ei ole vielä varma. Mistä tää porukka on saatu kasaan? Mistä me ollaan saatu? Siis... Paimion äite ja eks vaan? Tää on nyt neljäs kerta, kun tultiin kisoihin ja me ollaan nyt... En mä pysty sanoa tätä. Meillä nyt oli niin hyvä veto. Nyt vielä jännitään. Mikä on ollut parasta näissä kisoissa? Mä sanoisin tää yhteisfiilis, tää koko juttu. Alusta loppuun. Ja koko tää viikonvaihde on niin siistiä lähteä tänne reissuun, nähdä erilaisia tosi hienoja esityksiä, loistavia tanssioja, koreografeja. Ja mikä tähän loppuun sopis? Kisat alkaa olla pikkuhiljaa loppusuoralla. Mutta käydään kysymässä FDO ry:n puheenjohtajan mietteitä tapahtumasta. Mä oon seurannut näitä kisoja tosi suurella ilolla ja ylpeydellä, koska täällä on hirvittävän kova taso ja tanssijat on kaikki tosi innoissaan, niin on ollut tosi mahtava katsoa upeita teoksia. Tämän vuoden kisat on onnistunut tosi hyvin. Täällä on ollut mahtava täällä Lahden suurhallissa olla. Meillä on paljon tilaa, meillä on hieno lava, ihanat valot ja tanssijat on todella nauttinut näistä kisoista. Showtanssin kilpailujen tulevaisuus näyttää kauhean valoisalta. Eli meidän kilpailut on vuosi vuodelta kasvanut, koko ajan tulee lisää uusia tanssijoita, että kyllä kisojen kannalta niin suunta on vaan koko ajan ylöspäin. Ja viimeisenä nähdään vielä aikuisten muodostelmasarjan voittaja. Ryhmä on nimeltään Suma. Tässä esityksessä tanssijat ovat taidoltaan lähes ammattimaisia ja toteuttavat esityksen upeasti luoden hallin hienon tunnelman.
Ryhmä toteuttaa myös vahvaa suvereenia työskentelyä kuvioiden vaihtelun osalta. Hieno voittajaesitys myös tässä aikuisten muodostelmasarjassa. Kiitos, The Narcissistic Playground of a Twisted Mind. Suomen mestaruus Helsinkiin ja, kaikilta tuomareilta ykkönen. Hei, mitä? Aika mahtavaa. Mä en koskaan saanut mun koreografialla niinku puhdasta ykkösriviä. Ihan mahtavaa. Jokin ihan käsittämätöntä, mutta on niin mahtavat tanssijat, niin onkaan se helppo tehdä. No, millainen fiilis oli tanssia? Mieletön. Ihan mieletön. Katsojat ja tuomarit ja yhdessä siellä lavalla, niin ryhmäfiilis oli ihan sairaan hyvä. Ihan sairaan hyvä. Suomen mestaruuskisat täällä Lahdessa on nyt tanssittu. Ja täällä on nähty upeita numeroita, energisiä tanssijoita. Täällä on ollut jännitystä ilmassa ja tunnelma on aivan katossa. Nyt voittajat on selvillä ja tästä on hyvä jatkaa tanssikesää. Ja jos tanssi alkoi vipattamaan, niin mars tanssitunneille. Tanssikouluja löytyy ympäri Suomen, Rovaniemeltä Helsinkiin. Kiitos teille katsojat ja hyvää kesää!